Hei Lara, miten sä oot nyt pärjäillyt, kun Janne on siellä toisella puolella maapalloa? Mä haluaisin tietää kans. Mä oon ihan järkyttynyt. Mitkä sua naurassa? Mitä mä sanoin? Sanoisitko hei Janne? Ehkä sä kerrot tuolta. Pari suhtuu edes kumppaniin. Sori, se jatkuu. Ja Saulin ja Petterin jälkeen on ollut niin ihanaa löytää mies, joka tuntee samaa paloa. Ja Saulin ja Petterin jälkeen on ollut niin ihanaa löytää mies, joka tuntee paloa samoin asioihin kuin mä. Here we go again. Hei, miten nää sun kamat lojuu täällä edelleen ihan miten sattuu? Esimerkiksi näin. Sitä paitsi tämähän oli hieno kakku ele Akselilta. Mitä siellä nauretaan? Jaaha! Ai niin! Kakku ele! Kakku ele! Akselilta! Akselilta! Mä ajattelin, että veisin Santsaa käymään. Santsaa! Santsaa linsillä. Joo. Okei. Okay. Lähtekö mihin? Ei tässä ole vielä mihinkään lähdetty. Oli tämmönen rakastelu. Hetki pieni, sori. Ja koska te olette tuommoista ihme ravintolan rupusakkia, oli penniikää hyrrä vittu. Harmi, että ne sun uudet kaverit ei ole syysiä. Muista. Voisin jatkaa vaikka koko päivän. Sä vieläkään oppinut pimpottaa tuota ovikelloa? Ja Olavi päätäkin tästä nyt sitten lähteä. Niin mä lähinnä mietin, että mitä sä edelleen teet. Anteeksi. Ei mitään. Tämä oli niin hassu tilanne, että tässä naurattiin. Kiitos, käy tapoin. Eteniks sun Sanotaan näin, että mä voisin olla vähän loukkaantunut, jos Samuelia ei. Tai mä oon miettinyt vähän asiaa ja musta olisi oikeesti kiva hengaa sunkaan vähän enemmän. Mä en saa tätä korvista. Haluatko, että mä autan? Mä en löydä sitä reikää. Hei, mä mietin sitä sunnuntai-saunailtaa. Sori siitä. Uhu. Se on sitten kuulkaa 4 senttiä limoncello. Ei. Niin just. Limoncello. Mitä mä sanon? Limoncello. Se on sitten 4 senttiä limoncello. No se on edelleenkin, joo se on. Anteeksi. Kiitos, kun muit.
Kiitos kyllä. Kiitos. Mitäs täällä yksin kyhjätät? No ne yhdet on vieläkin treffeillä. Ei pistää parastaa. Mitäs täällä yksin kyhjätät? No ne yhdet on vieläkin treffeillä. Ei meni pistää kaiken likoon. Paitsi mitä nyt aiheuttanut lievää vainoharhaisuutta. Mikä sieltä nyt tuli? Harsa tuli. Kerran vielä. Onks se tässä? No niin, nyt tuli. Joo, ei mitään. Joo. Onks se stalkeri taas tehnyt jotain? Ei. Paitsi mitä nyt aiheuttanut. Sorry. Ihan tullaan vielä kerran. Mä en katso sua. Paitsi mitä nyt aiheuttanut lievää vainoharhaisuutta. Lievää? Joo, sehän nyt yritti ilman katsotussa tappaa kaikki ihan menneen tulle. Kyllä. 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 Ja vielä kerran. Puolta. Ei. Eikö tämä ihan hyvin? Kohta olisi valmis. Niin. No, sit sä voi löytää jonkun toisen, joka kanssa saa ne massat. Mä luulen, että me ei tarvita enää mitään. No, mun pahin paine, että me otetaan tähän uudestaan. Siis, mä vaan pelkään, että Patrik ei uskaltu. Nyt vittu. Paitsi sun piti muutenkin kertoa jossain vaiheessa Eemilille Luukaksesta. Miks se väärin? Sitä paitsi sun piti muutenkin kertoa jossain vaiheessa Eemilille Luukaksesta. Jo todellista. Miks se meni? Ei mennyt kuin Eemilille Luukaksesta? Vähän pikin riittäs. Mitä sun repliikki? Siis, mä oon tehty mitään.